No terve! Tänään istutetaan mansikkaa. Tällaisella tehotiimillä. Eli tänään ollaan äitin kanssa kahdestaan istuttamassa. Meillähän on siis ollut mansikan istutus jo menossa tässä useampana päivänä ja aletaan olla sillä lailla loppusuoralla. Meillä on ollut talkoolaisia hommissa, mutta tänään ollaan vähän pienemmällä miehityksellä ja lähdetään hommiin. Tämä aamu vähän venähti, minun piti käydä metallia poistattamassa silmästä, kun rupesi kaihertamaan, mutta se on nyt kunnossa ja ei muuta kuin askartelemaan. Homman nimi on nyt semmonen, meillä on tässä mansikan taimia ja nyt me kylvetään ne ensin. Siinä on vettä, semmoinen 50 litraa. Tähän lasketaan vettä. Ole hyvä, muutama litra. Lasketaan siihen sitä. Muutama litra. Sitten meillä on tässä tämmöistä kasvitautien torjunta-ainetta, joka on biologinen, eli luomutuotannossakin sallittu aine, semmonen kuin lalstoppi. Ja nyt tehdään tämmönen emoliuos tähän ensin. Laitetaan nämä lalstopit tänne. Me sekoitan nää, että saadaan nämä liukenemaan sitten tähän pienempään vesimäärään, sitten ne on helpompi tuohon suurempaa sekoittaa. Eli tosiaankin tää on semmonen mikrobiologinen sienivalmiste. Sisältää semmoista hyödyllistä sientä, jonka idea on nyt, että nuo mansikat kun uitetaan tuossa liuoksessa, niin sit sitä sientä tarttuu niihin mansikajuurien ja siihen taimen pinnalle ja se sitten siellä se sieni taistelee niitä haitallisia mikrobia vastaan, mitkä aiheuttaa näitä juuristotautia mansikalla. Niin pyritään nyt sillä vähän tätä, kun nämä nyt on ulkomaisia taimia ja tietysti aina on nämä tautiriskit, niin pienentämään tätä mahdollisuutta, että taudit pääsis jylläämään. Niin kuin näkyy, niin täällä on vähän tullut vettä ja ruoho on ruvennut kasvamaan aika rajusti ja näin pitäisi joutua vähän niin kuin muihinkin hommiin kuin mansikan istutukseen, mutta tää on nyt tärkeimpänä tässä. Siinä on meillä nuo mansikan taimet ja ne on ollut tuolla kylmiön puolella, mutta nyt ne on ollut jo, mitä ne on ollut, viikonpäivät. Niin tuolla alkaa jo kasvua tulla, eli nyt pitäisi kiireellä yrittää saada nämä viimeiset maahan. Ja sitten meillä on vielä kasvihuoneeseen erikseen mansikan taimia. Ne on semmosia isoja taimia, jotka tuottaa tänä vuonna jo täyden sadon, niin otin pienen satsin niitä, yritetään saada sinne kasvamaan. Et saatais silleen vähän niinku testattua tulevaisuutta varten näitä erilaisia juttuja. No niin. Nytkö kaatetaan? No kippaa vaan, niin mie Joo. hämmennän tätä. Se menee nyt sinne. No. Onko vähän vielä? Huuhon vielä pikkusen. Suohan kaikki itiöt sieltä. Kaikki itiöt pois. Kaikki itiöt talteen. Jep. No niin. Joo. Eli tässä on nyt sellainen annos, että tää riittää noin 2500 taimen käsittelyyn. Pitäisi riittää tälle meidän loppualalle nyt, että on aina tämmösiä satsia tässä tehty. Ja sitten ei muuta kuin kipataan taimet tänne. Ups, just sain kiinni tuon numerolappusen. Sinne vaan. Pannaanko molemmat? Ei laiteta kerralla, kun ensin ei oikein mahu. Paremmin suohaan tarttumaan kaikkiin tätä. Sitten vaan painellaan, pikkusen hämmennellään, että varmasti kaikkiin taimiin se sieni sitten tarttuu ja menneen. Ehkä vähän nyt hellevaraisempi tähän hämmentämiseen. Niin, ei tartu noihin juuri. Eli Montakos minuuttia sitä pidetään? Tässä ei ole semmoista mitään liotusaikaa. Kunhan ne kastuu kunnolla. Ja... Niin, silleen vaan, että kauttaaltaan, että saadaan sitä sientä sinne tarttumaan.
Rautaharava toimii aika hyvin tässä taimien nostamisessa. Niin Eikö se nostaa siihen lähemmäs? valutettavaa enimmät vähit pois. Taimet laatikkoon. Ei siellä ole. Ei ollut mitään. Ne on siinä. Toinen laatikko. No me nyt puhuta, no ei tuu tuosta mihinkään. Noin. No niin. Ja ei kun menoksi. Ei kun pellolle. No niin, lähdetään. Topi, tule kyyti. Lähdetään pellolle. Lähdetään pellolle. Tule. Kyllä. Kyllä. Nyt lähtee hyvät istutusmiehet tästä. Tulepas lasisylliin ensin. Sitten mummo tulloo viereen. Mummo tulloo viereen. Tänne. Jees, eli meillä on 20 penkkiä jo lähes istutettu. Tää 20 on pikkusen kesken ja sitten olisi tuossa vielä 4 penkkiä jäljellä. Ja siinä olisi vielä tälle päivää urakkaa. Siihen menee semmonen reilu 400 tainta per penkki. Joo. Ja tässä laatikossahan on 800 tainta. Nämä on nyt aika pieniä taimia. Nämä on tosiaan nämä A-taimia. Kun Tulet siihen, Topi, tuletko? näitä nyt oli tarjolla ja sitten vähän semmonenkin, että kun meillä on siis nämä taimiluokituksia, näitä kokojahan on A-, sitten on A ja A+, ja A++ ja siitäkin vielä isompia. Ja meillä on ollut siis A++saakin ja A+, mutta eipä tunnu olevan mikään niin kuin laadun tai vaikka isomman taimen ottaa. Että ongelmia on ollut niissäkin. Ainut tietysti, että ne isot taimet lähtee sillä lailla räväkästi kasvuun, että niistä saa paremmin sattoa jo tälleen istutus kesänä, mutta tänä kesänä nyt olisi sitten meillä tarkoitus, että tuostahan me jatketaan. Niin, tämän kesän tarkoitus on tosiaan sitten, että saadaan niinku nyt nämä taimet vahvistumaan ja olisi sitten ensi kesälle mahdollisesti sitä satopotentiaalia. Vai? Juu, tässä on 2 nippua. Onko siinä 2? No sit me otan toisen. Eivät kerki kuivaa. Niin, ei laiteta kuivumaan. Nyt on sen verran kuuma lämmin keli, että yritetään istuttaa silleen, että ei kylvetä. Tuossa kun on vähän satteisia varjoisia päiviä, niin yksi sitten kylvi näitä taimia jo tähän reikien kohdille edeltä ihan hyvää matkaa. Toiset tuli vaan perästä ja nakutti niitä muahan, mutta nyt ei kuivatella niitä tuossa. Yritetään heti suohan muahan. Tää on tosiaan, nämä on tällaisessa nipussa. Tässä on sellainen 10 tainta taitaa olla tässä nipussa. Nämä on tämmösiä. Aika niinku onnettoman näköisiä, mutta jospa ne siitä. Ja istutus tapahtuu niin. Otetaan tää taiminippu. Sitten me rakentelin meille tämmösiä istutusrautoja, istutustyökaluja. Nyt katsotaan miten tää hoituu. Nyt otetaan tää taimi, laitetaan nämä juuret tähän reijän kohdalla tältä juurien päästä. Lähdetään vaan painamaan tällä istutustyökalulla ne juuret tuonne muahan. Ja se on siellä. Vähän painellaan vielä tuolta, jos juuren päät jää vähän koholle, niin niitä sitten kuoputellaan pikkusen tästä ympäriltä multoa tähän ja taiminapakasti sinne paikalle. Se on siellä. Onko Topi sitä mieltä, että tästä ei mennä? Saanko me tulla siihen istuttamaan? Topi näyttää taimen paikka aina siinä. Topilla on taimen paikka tiedossa. Topi on laadunvalvoja. Niin.
Laatuvalvojaksi kävi Topi. Jos se Topi pikkusen kehtoisit, no taidamme nyt siitä suohava. Just suopi siitä sen. Ei se paljon kehto ennen. Topi ei Takaa paljon pidetään kehtoa nosto. Niin. Topi ei paljon kehtoa väestellä. Ai sä oot jo tökkinyt siihen. Niin pistin 2 jo siihen. Ja sitten kun tää on vähän meillä semmonen kokeilu tää mansikkahomma muutenkin, että lähtisikö tää käyntiin, niin ne taimien hinnat tietenkin menee niihin taimen kokojen mukaan. Eli isommat taimet on sitten aika paljon jo arvokkaampia, niin nyt kun ei oikein tiedä, että miten tää tulevaisuus meillä on tämän suhteen, niin kokeillaan nyt tälleen vähän. Yritetään pikkusen budjettikustannuksilla tehdä tätä, mutta kuitenkin silleen, että yritetään hoitaa homma hyvin. Ja ehkä sekin vielä, että ihan niinku huippu paras tämä pohjien perustaminen tässä ei ole ollut, niin ja sitten nyt kokeillaan miten tää systeemi tästä kehittyy ja lähtee pyöriin. Että tuleville maille, jos tää nyt näyttää, että tää mansikkahomma tästä vielä lähtee käyntiin, niin sitten tuleville mansikkalohkoille niin panostetaan vielä enemmän. Sitten kun meillä on vielä nuo myyrät tässä riesana, nytkin on jo täällä myyrät kulkenut, niin sekin tahtoo vähän olla ongelma, kun ne tämän uuden taimen sitten nostaa, jää nuo juuret ilmaan ja sitten ne ei saa ravinteita eikä muita. Se on vähän hankalaa, mutta tää yrittää niihin kanssa joten niin pärjää. Eli vielä kerran, niin tosiaan tässä on nämä juuret, niin tuosta vaan, tossa on tommonen koukkuhaarukka tuo pää ja sillä kun vaan painaa, niin se taimi menee aika kivasti sinne. No, sit vielä kuopasoo vähän multaa tuolta sivulta, niin sinne se jää. Siellä se pyssyy ja kasvaa. Kyllähän tää vähän tässä nyt kun taas istutettu tätä mansikkoja tehty, niin välillä on käynyt mielestä, olikohan tässä nyt taas yhtään mitään järkeä tässä hommassa, mutta en tiedä mikä se ajaa sitten. Joku hullushan se ajaa aina näihin projekteihin. Mitä äiti on mieltä, onko järkeä tässä? On. Äiti on vannoutunut mansikaviljelijä. Äiti kannustaa viljelemään mansikkaa. Äiti ei anna periksi. No, ei tää nyt oo tosiaan. Tässä ei ole hyvin isosta kyse. Tämmönen 0,5 hehtaaria hyvin harvaa istutettiin. Tässä on joku 10 000 tainta, niin tässä ei ihme tule mänipä miten meni, mutta yritetään kuitenkin nyt täysillä, siinä mielessä täysillä, että katsotaan mitä tästä tulee. Ja nyt on harvaa istutettu ja on uitettu taimet ja on tihkukastelut ja kuitenkin silleen ja hyvät penkit on. Tuo rikkahommahan se meillä on tietysti vähän semmonen, että mutta niitä on vaan kitkettävä. Yhden kerran me kastelin nyt tätä silloin edellisellä videolla, liitin ne tihkuletkut ja muut ja pyöräytin sitten kastelut käyntiin. Hirveästi olisi kaikkea niinku kuvaamisen aihetta, mutta kun ei ole kerennyt oikein, kun on pitänyt lentää, niin kuvailemaan, mutta pitää yrittää aktivoitua. Ja kyllä me tuosta kastelujärjestelmästä ja tuosta voin sitten jossain vaiheessa videomateriaalia tehdä, ketä kiinnostaa, niin sitten näkyy vähän sitäkin puolta. Muovit on aika löysällä nyt kun lämpeni, niin tää keli. Jaana ottaa Saavaheinät nousee noista reijistä jo
hyvin innokkaana tuossa, mutta saviheinä on onneksi tommonen, kun sen pienenä saa, niin se ei sit, kun se ei juuresta nouse, niin se jo tässäkin, kun nyt tehdään reikä, niin sen saa vähän niinku kitkettyä siinä. Ja reijän tekemiseen minulla on tällainen. Itse rakentelin tuossa tämmösen työkalun. Eli tällä saadaan tommonen niinku ristireikä tehtyyn tuohon muoviin. Ja se on sitten, jos nyt nuo pienet pikkutaimet tuosta nyt joskus niin isoksi kasvaa, että alkaa reikä ahistaa, niin se sitten vähän niinku paremmin laajenoakin tommonen ristireikä, kuin sit semmonen vaan vähän repästy reikä. Ihan pellistä tein vaan tuohon nuo terät ja sit piti nää tämmöset viikset tänne vielä laittaa, kun aluksi en niitä laittanut. Tuosta kun löit läpi, niin sit kun yritit nostaa sieltä muovialta, kun se meni läpi, niin näähän tarttu sit siellä muovi alapuolella sinne kiinni ja se oli melko turraamista. Mutta sit kun teki nuo viikset, niin homma on toiminut hyvin. Tää vaan pitää melkein joka penkin jälkeen, niin sit mulla on kovasin ja pikkusen kovasen tätä, että pystytään oltava hirmu terävä muuten. Tämän on semmoiseksi turroamiseksi. Ja hieman nyt on huonompi, kun tää muovi on näin löysällä kuitenkin. Niin sit kun se joustaa, niin se ei mene niin helposti läpi, jota olisi pitänyt yöllä käydä tekemässä, kun on viileä, kun tää on kirreellä tää muovi, mutta yritetään. Ja toinen juttu, mitä tässä on reijittäessä varoittavaa, niin tässä menee tihkuletku tässä keskellä, että tuo terä jos hipaasekin siihen, niin siihen tullee reikä. Se yleensä menee keskellä, mutta nyt esimerkiksi kun on näin lämmin, niin se musta muovi laajenee jonkun verran, niin se voi mutkitella. Eli täytyy niinku välillä sitten kädellä vähän kopasta tuosta, että menneekö se nyt varmasti siinä. Nyt kun ei ole kastelu samaan aikaan päällä, niin sitä et huomaa, jos siihen reikä tullut. Kun ensi kerralla laitat kastelun, niin hirveä suhina ja vesi suihkuu vaan. Niin tuo muovi on kyllä, se on paha kun se... Vähän kun jalalla polkoo tuohon, että se tiukkautuu, niin sitten mennään aika helposti. Eli tuolla on nuo tommoset pikkureijät, mitkä se reitinrulla tai se merkkausrulla teki, joka oli tuossa muovivetokoneessa. Niin tuohon ei oo muuta kuin niille kohdille vaan, niin tullaan sitten jako oikein. Jaana ja Esa tulloo. Jaana ja Esa tulloo, kaho. Tuolla tulloo Jaana ja Esa. Näet se Topi, kaho. Kaho. Tiellä. Täällä on niin valtava kivi nyt, että täällä ei uppoa tämä minun. Eikö mene reikään? Jäännän tuonne olla tuossa vielä. Voin palata siihen. Siinä on teille viimeiset sipsuttelut. No niin. Siinä se vaan tuli päätökseen. Miten se? Työnnetään mihin? Ja sitten joka suunnassa tuosta. On se melkein joka suunnassa se kivi. Massiivinen. Kyllä ne mansikan juuret kiertää sen. Ai nyt se on siinä. Ai. Ai ai. Yes. Yes. Se on tehty. Nyt se on täytetty. Olkoon tästä saavutuksesta. 10 000. Viljelijää. 10 000. Nyt Luka pisti lopputanssit. Kannatti Luka laittaa tuo tanssi kyllä. Luka teki meille loppuriemut. Luka arve nyt pian se on pois tästä hommasta. Se fiilis kun 10 000 mansikaa täällä maassa.
Nyt ne on siinä. Menihän tuo ilta. Nyt ne on Kello on melkein 8. Nyt ahkeruuskahville. Kyllä me oltiin hirveä ahkeria. Nämä käyn tuon Oltiin. laatikon tuolta. Ahkeruuskahvit lähdetään nyt juomaan. Taina lähtee meidän kanssa. Tämä on Jees. Minna tuli ja Tainakin tuli vielä kaveriksi nyt loppupäivään, niin saatiin sitten kaikki iloisesti istutettua. Vielä jäi vähän taimia ylikin. Nuo olisi nyt tarkoitus lyödä sitten valeistutukseen ja sit jos mistä kuolee tai ei lähde, niin voidaan paikkailla. varmaan Lukalle vähän. Niin, oliko siitä puhetta, että polkkaa? Kato, tuohon menee istumaan. Ja polkka on tuo Tullaan tuo lajikin. Pääskynen Ui, tuohon. vähän niinku meinaa heittää, kun Pääskynen tuli pitämään. pää alaspäin, kun tuossa istuttaa kaikki veri mennöö päähän ja sitten kun noussut aina ylös, niin vähän semmoista pyörrytyksen tunnetta. Pyörytyksen puolelle. Onko mummolla pyörrytyksen tunnetta? Mummo on elämänsä. Mummolla ei tunnu missään, kun mummo alkaa päästä vasta niinku Niin, vauhtiin. ne vasta niinku jotenkin Mutta pääsi nytkö vauhtiin, niin joko tää loppu? nyt jo lopettavat heti. Ei se mitään, on meillä kasvihuoneessa vielä Ai niin istuttamista. onneksi on, mutta siellä on niinku se on semmoista vaan lystiä hommaa, ei se ole oikeata työtä. No kyllä siellä kun alkaa 50 olla lämmintä, niin se lysti hävii. Niin, mutta jos aamulla aikanaan, niin sitten ei ole niin. Se pitää lähteä hyvissä ajoin. Niinhän Se se pitää silleen tehdä, että ei sitä nyt kannata hikkoilla muutaman taimen takia. No Näin niin, on. Pekka, kun se juoksuu vähän. No niin, mummo, mitä pitää tähän videon loppuun aina sanoa? Mitä me aina sanonut, muistat sen? Ai niin, minunko pitäisi muistuttaa, mitä sinä olet sanonut. Jotta jos tykkäsitte, niin mitä? Pistähän peukkuun, jos tykkäsitte. Ai niin, kiitoksia katselusta. Joo, lämpimät kiitokset kaikille 10 000 mansikkataimen talkoisiin osallistuneille. Pistäkehän kommenttia ja muistakaa tilata kanava.